Tilaa mun kanava. Heipä hei vaan taas, kuulkaa kaikki. Tänään mä halusin puhua sellaisesta asiasta kuin kupla. Niinkin yksinkertainen aihe. Saa nähdä, kuinka paljon mulla on tästä loppujen lopuksi sanottavaa. Tässä on pari juttua, mitä mä haluan tuoda esille, varsinkin itsestäni. Mitä mä tarkoitan kuplalla? Lähdetään YouTubesta, koska YouTube on mulle tosi tuttu, läheinen palvelu. YouTubessa on kuplia, paljon kuplia. Kupla syntyy, kun tulee paljon ihmisiä, jotka lähettää paljon positiivista palautetta. Ja nimenomaan tubettajille. Eli siis mitä mä koitan tässä hakea? Kupla on niinku semmoinen tila, missä niinku yleensä yksi henkilö tai joku yksi yksikkö, voi olla kanava vaikka, se voi olla useampi henkilö, niin ne luulee, että niiden tilanne tai niiden rooli ympäristössään on eri kuin mikä se todellisuudessa on. Selitän tämä ehkä vähän turhan vaikeasti, mut menkööt. Eli esimerkiksi tubettaja luulee, että se on niinku Suomen paras tubettaja. Ja kaikki, mitä se tekee, on ihan just loistavaa juttua. Ja tämä illuusio syntyy siitä, että sen kommentoijat kommentoi pelkästään hyvää. Tai se katsoo vaan pelkästään niitä hyviä kommentteja ja saa sitä positiivista palautetta siitä. Ja siinä ei tule esille se, että siinä ei niinku oteta huomioon niitä muita kuin niitä fanittajia, jolla niiden muiden niinku näkökulma, semmoinen realistinen maailmansuuntainen näkökulma ei tule esille sille tubettajalle, jolloin sille siis syntyy tämmöinen illuusio, että se asia, mitä se tekee, on erilaista kuin mitä se todellisuudessa on. Eli se elää kuplassa. En tiedä, tämä on tosi huonosti tai vaikea selittää, yllättävän vaikea selittää. Miten tämä nyt tälleen meni? Kummallista. No, YouTubessa, kuten sanoin, on paljon kuplia. YouTubessa on paljon lapsia ja paljon ihmisiä, jotka on kuin tuuliviirejä. Esimerkiksi Jake Paulin tilaajat, Logan Paulin tilaajat, Rice Gumin tilaajat, Keemstarin tilaajat. Siis niinku tää on tämmösiä porukkoja, jotka fanittaa näitä niitten fanitusten kohteita, tubettajia. Ja ne fanittaa niitä niin kovaa, että ne ei oikeastaan ajattele yhtään, mitä ne tekee, mitä ne tyypit tekee, mitä ne sanoo, onko se ok vai eikö se ole ok, koska ne tyypit vaan on videolla ja se on paras juttu ikinä. Otetaan esimerkki. Logan Paul teki tuossa semmoisen yhden pikkujutun, joka ei välttämättä ollut mitenkään yleisesti niin kuin katsottuna mitenkään kauhean hyvä juttu. Eli se meni Japaniin kiellettyyn metsään, koska sinne ei saisi mennä. Se löysi sieltä ihmisruumiin kuolleen ihmisen, kuvasi sitä YouTube-videolle, naureskeli kaveriensa kanssa sen kuolleen ruumiin ympärillä ja julkaisi sen YouTubeen. Aivan käsittämätön juttu. Mutta sen fanit oli ensimmäisien niin kuin tuntien aikana tykännyt siitä videosta 600 000 kertaa. Ja dislikei oli vaan niin kuin, puhutaan kymmenistä, ehkä just 100 000 dislikeistä. Niin kuin, et niin kuin, se teki asiaa, mikä ei todellakaan ole ok. Mutta sen fanit oli silti silleen, jee, tykätään videosta ja Logan on paras tyyppi ja näin. Ja näissä Loganissa ja Jake Paulissa ja oikeastaan Raiskamissakin, tämä niinku huomaa, miten tämä niinku kumuloituu, tämä systeemi.
Koska siis ne kun tekee jotain vähän sellainen ei ok juttu, ja sen jälkeen tulee semmoinen jäätävä vyöry ihmisiä, kommentteja, tykkäyksiä, positiivisia kommentteja, että ei vitsi, toi oli hyvä juttu, ei vitsi, toi oli siistiä. Niin tulee semmoinen illuusio, että okei, tää oli ihan fine. Jolloin mennään vähän vielä niin kuin nextimmällä levelillä, jolloin tehdään vähän vielä enemmän sellaista juttua, joka ei ole ok. Mutta sieltä vaan tulee aina sitä, että ei vitsi, toi on kyllä niin savage. Ja niin kuin semmoista niin kuin puoltavaa, sellaista hyväksyvää kommenttia ja antia. Ja tämä syntyy sen takia, että varsinkin YouTubessa todennäköisesti Jake Paul ja Logan Paul, tai yleisestikin tubettajat, niin ne lukee niitä kommentteja sillä lailla, kun niitä on niin tuhansia, eihän ne silmäilee niitä. Ja ne positiiviset on aina päällimmäisenä siinä, positiiviset on niitä, joita ne näkee. Ja jos niillä on joku negatiivinen siinä, niin nehän poistaa sen, tai sinne blokkaa sen käyttäjän. Tai sinne on estänyt jotain sanoja, jolloin ne ei edes näe sellaisia vihakommentteja. Koska se nyt on valitettavaa, että jos me yksinkertaistetaan kommenttiosia, niin suuri osa kommenteista on joko, että paras video, tai sitten se on, että ihan paska video. Ja sitten jos se on, niin se on joko, se on niin kuin ääripäät. Se on joko ihan paras, tai sitten se on ihan surkea. Ja sitten kun estää jotain tällaisia voimasanoja, mitä yleensä tulee silloin, kun sanotaan, että video on surkea, niin sitten niitä ei näy siellä kommenttiosiossa. Minkä jälkeen kommenttiosio on aika puhdas, missä on vaan niin kuin positiivisia kommentteja. Ja kupla alkaa syntymään. Tämän jälkeen sitten vielä, kun muut tubettajat tekee ehkä susta videoita, mutta sä vaan et katon niitä, niin kupla jatkuu. Sä et niin kuin hyväksy sitä toista näkökulmaa sen jälkeen, kun sulla on se sun kupla. Sun tulee sitä vaan hyvää palautetta sun kommenttiosioista ja faneilta. Niin sit sä et halua harkita, että nää on vaan jotain yksittäin, että noi yksittäiset vihaajat olisi niinku, niillä olisi jotenkin painava näkökulma tähän aiheeseen. Ja sit se on vaan sillä lailla, että joo, noi on vaan vihaajia, ne ei ymmärrä mitään, ne ei ymmärrä tätä meidän juttua. Eikä niinku suostu ottaa vastaan sitä niinku validia kritiikkiä, joka on oikeasti ihan hyväksi joka ikiselle videoiden tekijälle esimerkiksi YouTubessa. Tässä kävi ihan samanlaisia juttuja niin kuin monien tubettajien kanssa on käynyt tässä YouTuben aikana. Näitä käy ihan joka paikassa tämmöisiä vastaavia tilanteita. Siis ihan arkielämässäkin näitä voi käydä. Niin kuin tietyt ihmiset ei niin kuin taju sitä itse, että välttämättä ne tekee sitä, että niin jos tulee niin tietynlaista mielipidettä, niin ne ottaa sen vastaan ja on sillä jo, koska se puoltaa niiden omaa ajatusmaailmaa. Mutta sitten jos tulee semmoista mielipidettä, joka ei puolla sitä, tai on sitä omaa ajatusmaailmaa vastaan, niin ne vaan blokkaa sen. Ne ei edes ajattele, että sitä on olemassa. Ja sitten kun ne vaan ottaa sisään niin ne mielipiteet, jotka on niin puolesta, niin siinä syntyy sitten se illuusio, että okei, tämä mun mielipide on ihan tosi hyvä, koska kaikkihan ajattelee näin, koska joka ikinen ihminen, kenet mä muistan, kenet mä oon noteraanut, on ollut samaa mieltä mun kanssa. Tässä havainnollistuu ehkä vähän myös se, että kupla on itse asiassa vähän huono asia. En niin kuin kupla tai kuplassa eläminen ei ole semmoinen asia, mikä on suotavaa. Just näiden edellä mainittujen syitten takia, koska se on vain illuusio. Se ei luo realistista kuvaa maailmasta. Mutta tämän jälkeen, kun olen tämän sanonut, niin haluan nyt ottaa sitten taas tällaisen kuplan käyttämisen omaksi ilokseen. Eli tarkoituksellisen kuplassa elämisen, mutta sen tiedostamisen. Koska musta tuntuu, että mä oon tällaisessa tilanteessa ja mä tiedostan sen. Ja mä haluan nyt selittää, että mitä mä tässä nyt selitän oikein. Mä haluan selittää, mitä mä selitän. Mä elän kuplassa. Mulla on oma YouTube-kuplani, missä on mun omat kettuseni,
jotka antavat kivoja kommentteja, positiivisia, paras video, oot paras, tää on paras biisi, tää on paras video, se on niin kivaa. Sitten mä meen Steam-ryhmään, mä puhun sieltä jostain asiasta, me puhutaan jostain asioista ja sitten mä sanon jotain fiksua. Ja sitten tyypit on sillain, hei, toi on fiksusti sanottu, ja sitten on sillain, ei, kiitos, kiitos. Ja syntyy semmoinen illuusio, että ei vitsi, mä oon ihan tosi fiksu tyyppi. Ei vitsi, mä oon niin kaikkein viisain ihminen koko maailmassa. Mä teen kaikkein parhaita videoja koko YouTubessa. Kaikki, mitä mä teen, on loistavaa. Mä oon niin kuin täydellinen. Se on niin kuin kupla, mikä syntyy tässä. Mutta mä tiedostan sen. Mä tiedostan elämäni kuplassa. Mä tiedostan, että mä oon tämmöisessä tilanteessa, että koska mä oon tubettaja, niin kaikki nämä kommentit, joita mulla tulee niinku ihmisiltä, jotka fanittaa tai on samaa mieltä kuin mä. Eli mun videoita ei katso ne, jotka on eri mieltä mun kanssa, tietenkään. Tai jotka ei halua olla niinku samaa aaltopituuden mun kanssa, tietenkään. Jolloin niiden kommentteja ei tuu tuleen mun videoihin. Ja mä en tuu saamaan niiden mielipidettä. Tai ne ei tuu oleen Steam-ryhmässä. Ja mä en tuu saamaan niiden niin kuin, mielipidettä sitäkään kautta. Jolloin siis niin kuin, mä en saa sellaista realistista kuvaa, että oikeasti kuinka samalla levelillä mä oon niin kuin, muiden ihmisten kanssa. Kuinka samalla ajatusmaailmalla mä oon muiden ihmisten kanssa. Mitä yleisesti ihmiset on mieltä jostain asioista. Koska mä oon niin kuin, se tubettaja, jonka ympärillä se kupla on. Mä tiedostan tämän. Mä elän kuplassa. Mutta toisaalta se on ihan kiva elää kuplassa. Koska kun elää kuplassa, tulee semmoinen fiilis, just niin kuin mä sanoin, että ei vitsi, mä oon hyvä tyyppi. Sit saa semmoista energiaa arkielämään, kun on edes jossain sit se niin kuin hyvä tyyppi, joka tekee hyvää sisältöä. Vaikka tajuisikin sen, että okei, tää ei kyllä välttämättä niin kuin olisi vedenpitävä missään tahansa muussa kontekstissa kuin tasan siinä, että rajataan se vaan mun kanavaan ja mun faneihin. Mutta se ei haittaa. Koska niin kauan kuin mä en yritä viedä sitä mihinkään muualle kuin mun kanavaan ja mun yhteisöön, niin sehän ei vaikuta kehenkään muuhun negatiivisesti. Sehän on vain, jos mä aloin tässä miettiä, että miten tätä nyt voisi lähteä viemään sitä. Et siinä vaiheessa, jos mä oikeasti alkaisin sanoa, että mä teen parempaa sisältöä kuin joku toinen kanava, niin siinä vaiheessa, ja mä alkaisin viemään sitä just sen takia, että mä mun mielestä, koska mä saan niin hyvää palautetta ja niin hyviä kommentteja, niin mun on pakko olla parempi kuin muut kanavat, niin kuin tyyppisesti. Niin siinä vaiheessa se kupla olisi niin kuin jo pahaksi. Siinä vaiheessa niin kuin ei ole hyvä juttu. Mutta niin kauan kun mä pidän tämän kuplan vaan tässä mun ympärilläni, mä pidän sen vaan tässä näin, ja mä tiedostan, että se on olemassa, niin onko se niin väliä? Vaikuttaako se kehenkään? Tietysti mun pitää ottaa huomioon se, että koska mä oon kuplani keskipiste, niin mulla on iso vaikutus mun kuplassa olevien ihmisten mielipiteisiin myös. Todennäköisesti. Esimerkiksi Jake Paul, joka otti just näin Savagea ja sitten ne veti siellä katoilla ja teki kaikkea tällaista typerää ja niiden fanit teki sit perässä, niin se ei ollut kauhean vastuullista niin sanotusti. Et siinä niinku Jake Paul eli kuplassa, missä on niinku paras sisällöntuottaja, eikä se yhtään välittänyt siitä, että se on kuplansa keskipiste. Ja sen takia sen pitäisi ehkä vähän miettiä, että okei, mitä se sen kuplassa, ketä se kuplas on ja mitä ne saattaa sitten tehdä, jos se tekee jotain. Et se on sitten ainut, että en mäkään rupea mitenkään kauhean, tai mä yritän tehdä, kun mä teen jotain mielipiteitä, annan mielipiteitä niin ulos, niin mä koitan tehdä niistä sellaisia, että nämä on niin kuin mun henkilökohtaisia ajatusmaailmoja ja mun kanssa ei tarvii olla samaa mieltä. Mistä päästään ehkä ihan vähän sen haluan meinaan puhua myös tosta, että mä mietin tossa noin, että oli joku totuus tai tehtävä juttu, kun oltiin kavereitten kanssa viettää iltaa tai jotain tällaista. Ja tuli siis sitten semmoinen kohta,
missä tota, mietittiin, että mikä on niinku ihmisen paras ominaisuus mun mielestä. Ja sitten mä mietin sitä hetken ja olen sillain, että se on kyllä ihan hemmetin hyvä ominaisuus, jos ihminen pystyy niinku muuttamaan mielipidettään, jos sille osoitetaan, että se vastakkainen mielipide on parempi kuin se oma mielipide. Eli käytännössä pystyy ajattelemaan niin kuin tieteellisesti. Niin kuin vaikka esimerkiksi mä olisin jotain mieltä asiasta. Mun mielestä joku tietty automerkki on ihan surkea ja sillä ei niin kuin pääse mihinkään ja se kuluttaa hirveästi tai jotain. Niin siinä vaiheessa, jos joku tulee sanoa mulle, että hei, faktaa pöytää. Itse asiassa toi on yksi parhaista automerkeistä, koska siinä on tällaisia osia ja ne tehdään tosi vastuullisesti ja kaikki on puhdasta, kaikkea tällaista. Niin sen jälkeen mä rupean inttää vastaan, että se on silti ihan surkea mun mielestä. Vaan mä oon sillä, no itse asiassa, okei, no selvä. Ei se sitten välttämättä olekaan huonoin automerkki tai huonoin auto. Et mun mielestä toi on niin kuin äärettömän hyvä ominaisuus ihmisessä. Ja mun mielestä toi on semmoinen ominaisuus, mikä kaikilla ihmisillä pitäisi olla. Siis toi on niin, niin perustavanlaatuinen ominaisuus, niin kuin lähdetään ihan vaan siitä, että keskustelun ylläpitämiseen, tai niin kuin asioista puhumiseen, tai ihmisten ajatusten kehittymiseen, niin kuin, tai ajatuskonseptien kehittymiseen. Ja, niin kuin, toi on jotenkin niin perustavanlaatuista mun mielestä, että pystyy vaihtamaan sitä mielipidettä. Mä oon elämäni aikana tuntenut ihmisiä, jotka on ollut jotain mieltä asiasta. Sitten kun niillä on koettanut sanoa silleen, että mut eikö se ole tälle ja tolle, niin ne ei ole vaan kääntänyt niiden mielipide. Ne ei ole vaan pystynyt siihen. Siis en mä tiedä, tuleeko siinä se fiilis, että, niin kuin, että okei, mä olin väärässä, joten mä oon huonompi, joten mä en voi olla väärässä tai muuten mä menetän mun kasvun ja sitten tulee häpeää, kun mä olin väärässä. Väärässä olossa ei ole mitään pahaa. Mä aika nuorena oikeastaan mä taisin ottaa sen joltain vanhemmalta tyypiltä. Varmaan partion kautta se, että se partion johtaja näytti meille jotain. Ja sit se sanoi jonkun asian väärin. Ja sit joku korjasi sen, en muista olinko mä. Ja sit se otti sen vaan sillain, totta, mä olenkin väärässä. Anteeksi, se onkin noin. Ja mun mielestä se oli niin jotenkin mahtava niin kuin fiilis tuli mulle siitä, kun se otti sen, niin kuin, se myönsi heti niin kuin miettimättäkään, että okei, se oli väärässä, ei se mitään. Koska niin se pitäisikin olla. Ja mä oon siitä lähtien, niin kuin, joskus se tuntuu itsestäkin hankalalta, vaan sanoa, että okei, mä oon väärässä. Mutta semmoisen pienen niin kuin paussin jälkeen viimeistään, niin kuin mäkin vaan usein vaan sanoin, että sori, niin se onkin. Mä oon väärässä. Esimerkiksi jos joku keskustelu jostain aiheesta ja sit muistaa jonkun asian väärin, että toi oli siellä, toi joku tyyppi oli siellä just tätä varten. Ja sit joku toinen sanoo, ja sit kaikkien kamalinta se on siinä vaiheessa, kun niinku lähtee kertoa jotain juttua ja perustaa sen tähän juttuun. Tähän, joo, juttuun ja sit siinä perustaa juttu. Siis alkaa kertoa jotain juttua ja se perustuu johonkin tiettyyn yksityiskohtaan, se koko juttu. Ja sitten kun se yksityiskohta onkin väärin, niin sitten se koko jutun pohja lähtee siitä. Se tuntuu tosi ärsyttävältä, koska sitten se koko juttu meni niinku siinä. Niin siinä kohtaa varsinkin tulee sellainen fiilis, että ei, tämä ei voi olla väärässä. Mutta sitten mäkin olen vaan myöntynyt siihen, että mä vaan sitten sen hetken itseni kurjuudessa tuumailun jälkeen vaan sanoin, että totta, niin se olikin, joo, muistin väärin. Oh well, no, ei tässä jutussa sit ole mitään. Sitten onkin ihan tyhmä juttu. Se voi niinku vaan nauraa pois, laugh it off. En mä tiedä, miten se suomeksi sanotaan, mutta niinku se, että pystyy myöntämään, että on väärässä, on ihan loistava ominaisuus ihmisessä. Se, että pystyy sitten vielä kääntämään mielipidettään, jos saa parempaa tietoa siitä mielipiteen kohteesta. Tämä on niinku tieteellistä ajattelua, koska tieteessähän kaikki asiat on käytännössä oletetaan, että ne on väärässä. Tai niin kuin sillä lailla, että ne oikeas vaan siihen asti, että ne todistetaan vääräksi. Ja kaikki asiat koitetaan aktiivisesti todistaa vääräksi,
Se on niin kuin, sitä pyritään tekemään, koska sillä tavalla me sitten huomataan, kun joku asia on väärässä, kun me yritetään todistaa se vääräksi. Sitten kun se todistetaan vääräksi, niin sitten ollaan sillä, okei, no toi ei pidä paikkaansa, tämä on itse asiassa se, miten se menee tämä asia. Ja se on niin mahtavaa, koska se vie niin kuin eteenpäin. Se vie eteenpäin ihan niin kuin ylipäätänsä. Ja jos nyt palataan sinne kupliin, niin sama juttu. On tosi terveellistä tubettajalle yrittää nähdä itsensä niin kuin sen kuplan ulkopuolelta. Yrittää välillä ehkä just mennä erityyppisten tyyppien videoihin, katsoa niitä, että mitä mielipiteitä niillä on niin kuin siitä tubettajasta tai susta. Tai mennä toisille servereille, puhu semmoisten tyyppien kanssa, jotka ei ole välttämättä sun faneja, mutta tietää sut. Koska sieltä saa sitä kontrastia, että mitä niin kuin ihmiset ajattelee susta sun kuplan ulkopuolella. Ja sitten kun sulla on se kontrasti, niin sitten sä tiedät, että okei, nyt ilmeisesti mulla on aika vahva kupla tässä näin, koska tollaisia ihmisiä löytyy, jotka näin mä on ihan tosi eri mieltä asioista ja mun kanavasta ja siitä sisällöstä, mitä mä teen. Mutta sitten se on ihan fine. Sillä ei välttämättä tarvitse tehdä mitään. Kuplasta ei tarvitse tehdä kurjaa sen takia, että se olisi samalla tasolla muun maailman kanssa. Mun mielestä se ei ole tarpeellista. Kunhan tiedostaa sen, että okei, mulla on nyt tässä tämmöinen vahva kupla ympärillä muodostunut, että nämä mielipiteet ja asiat ja nämä kaikki mun ympärillä on paljon myönteisempiä mua kohtaan kuin mitä se todellisuudessa muun maailman näkökulmasta on. Se on se tärkein juttu. Koska sillä tavalla sit ei tule niitä tilanteita, että yhtäkkiä kupla puhkee, niin kuin Loganilla kävi, ja sit sä vedit itses viivan yli ja yhtäkkiä kaikki vihaa sua. Fanitkin tajuu, kuinka tyhmästi sä teit, kun se menee sen pisteen yli. Ja fanitkin kääntyy sit sua vastaan, kun sä menit sen rajan yli. Ja kuplan puhkeaminen ei ole kivaa. Mut siinä oli mun lyhyt keskustelu aiheesta kuplat, YouTubessa varsinkin, ja mielipiteet, ja miten on hyvä sanoa, että on väärässä, jos on väärässä. Mitä mieltä te olette kuplista? Onko ne hyvä, huono, vain hyvä, vain huono? Voiko ne olla hyvääkin, niin kuin mä tässä keskustelun? Ootteko te samaa mieltä mun kanssa nyt näistä asioista, koska te olette just mun kuplassa? Ja mä oon mun kuplani keskus ja te haluatte myötäillä mun mielipiteitä. Voitte kertoa teidän näkökulmaa tästä aiheesta nyt, kun mä vähän niin kuin tökin tätä mun omaa kuplaani tässä, että tekin täysit sitten siellä katsomossa, että niin totta, mehän ollaan nyt vähän niin kuin kuplan sisällä. Joo, me nähdään sitten taas satunnaisen videon parissa satunnaisen ajan kuluttua ja nyt se on sitten heipä hei. Toi video ja pysy kettusena, niin